Hei, tällä videolla käydään läpi NetVisorin palkanlaskentaprosessi kuukausipalkkalaisella. Palkanlaskennan pääsee aloittamaan valitsemalla palkat otsakkeen alta löytyvän palkkalaskelmat ja jaksot. Sen jälkeen valitaan haluttu palkkajakso sekä haluttu palkansaaja. Ohjelma tarjoaa automaattisesti mukaan palkansaajia, jotka kuuluvat kyseiselle palkkamallille ja joilla on palkanlaskentapalvelu käytössä. Valitaan tarkista valittujen palkkaperusteet. Kiinteät palkkaperusteet otsakkeen alta löytyvät tälle kyseiselle palkansaajalle palkkaperusteiden hallintaan tallennetut vakiot, kuten kuukausipalkka esimerkiksi. Palkkalaskelmien päivämäärät otsakkeen alla voidaan vaihtaa palkanmaksupäivää sekä tositteen päiväystä. Hyväksytyissä ajanhallinnan tiedoissa näkyisi kyseisen palkansaajan työaikakirjaukset, jos käytössä olisi NetVisorin työajan seuranta, tai jos työaikatiedot olisi tuotu jostain ulkoisesta järjestelmästä ja hyväksytty ennen palkkalaskelman muodostamisen aloittamista. Käytettyjen vuosilomapäivien kautta voidaan hallinnoida palkkalaskelmalla käytettyjä vuosilomapäiviä sekä niistä maksettavaa vuosilomapalkkaa ja lomarahaa. Ellei lomarahaa haluttaisi maksaa näiden kuluneiden päivien mukaisesti, vaan se maksettaisiin esimerkiksi kiinteinä maksupäivinä 2 kertaa vuodessa, voitaisiin lomarahakenttä jättää tyhjäksi. Tässä esimerkissä haluan kuitenkin maksuun myös lomarahan käytetyiltä vuosilomapäiviltä. Valitaan tallenna ja muodosta palkkalaskelmat, jonka jälkeen ohjelma muodostaa palkkalaskelman valmiiksi. Valitsemalla muokkaa pääsemme tutkimaan tarkemmin palkkalaskelman sisältöä. Kuten sanottu, ohjelma tuo automaattisesti mukaan palkansaajan palkkaperusteisiin tallennetut vakiot, eli tässä tapauksessa kuukausipalkan, puhelinedun ja asuntoedun. Sen lisäksi valitsimme maksuun 6 päivää vuosilomapalkkaa sekä 6 päivää lomarahaa. Tämän lisäksi ohjelma on tuonut mukaan kuukausipalkan oikaisurivin, joka vastaa maksettavaa vuosilomapalkkaa. Yksikköhinnat vuosilomapäiville sekä lomarahalle muodostuvat automaattisesti palkansaajalle valitun lomalaskentatavan asetusten mukaisesti. Jos haluaisimme maksaa laskelmalla myös jonkin muun palkkalajirivin, voisimme lisätä sen valitsemalla lisää uusi palkkalajirivi, valitsemalla valikosta halutun palkkalajin, eli esimerkiksi bonuksen, ja klikkaamalla lisää. Sen jälkeen voisimme antaa määrän sekä halutessamme selitteen kyseiselle palkkariville. Ja voisimme myös ottaa kantaa kustannuspaikkakohdistukseen, jos yrityksessä olisi käytössä kustannuspaikkalaskenta. Sen jälkeen valitsemme tallenna ja nyt myös bonusrivi on mukana laskennassa. Palkanlaskijan näkymän kautta pääsemme tutkimaan tarkemmin kaikkia palkkalajeja, jotka ovat mukana laskennassa, eli myös niitä, jotka ovat piilotettu varsinaisesta laskelman tulostusasetuksista. Täältä näemme esimerkiksi kuukausipalkan tuntijakajan sekä lomapalkka- ja lomarahajaksotuksen, jos lomapalkkoja jaksotetaan NetVisorin kautta. Näemme myös maksavien palkkalajien tulolajit sekä kirjanpidon tilit sen mukaisesti, miten olemme tallentaneet ne palkanlaskennan asetuksiin. Palkkalaskelman lisätiedot välilehdeltä pystymme muuttamaan halutessamme palkanmaksupäivää sekä tositteen päiväystä. Jos haluamme antaa palkkalaskelmalle jonkin muun kommentin tai viestin, voimme tallentaa sen jompaan kumpaan näistä ruuduista, riippuen siitä, haluammeko, että viesti näkyy saajalle ennen palkkalaskelmariviä vai niiden jälkeen. Tallentamalla kommentin
se tulee mukaan laskelmalle ja kyseessä on teksti, joka tulostuu vain tälle kyseiselle palkkalaskelmalle, eli se ei ota kantaa mihinkään tuleviin palkkalaskelmiin. Työaika, matka ja poissaolot välilehdeltä näkisimme työaika- sekä matkalaskutiedot, jos työaikaa olisi kirjattu NetVisorissa tai se olisi tuotu jostain toisesta järjestelmästä ja tiedot olisi poimittu mukaan tähän laskelmalle. Samoin, jos matkalasku olisi tehty NetVisorin kautta ja se olisi poimittu mukaan tähän kyseiselle palkkalaskelmalle maksua varten, näkisimme tästä matkalaskun tiedot. Vaikka työaikaa ei tässä esimerkkitapauksessa ole kirjattu NetVisorin kautta, olisi silti mahdollista tallentaa poissaolotietoja esimerkiksi Kela-hakemusta varten. Riippuen siitä, onko kyseessä palkallinen vai palkaton poissaolo, voimme lisätä sen näistä valinnoista. Jos haluaisimme lähettää nimenomaan Kela-hakemuksen, valitsisimme uusi palkallinen poissaolo ja antaisimme tiedoksi poissaolon alkupäivän sekä päättymispäivän. Lisäksi tulisi ilmoittaa tämän poissaolon ajalta maksettu palkka sekä valita Kela-korvauskohtaan haetaan. Tällöin ohjelma avaa nämä pari lisätietokenttää tänne Kela-hakemusta varten, eli voimme valita maksutiedon tyypiksi joko päivärahahakemuksen tai perhevapaakorvauksen. Tässä esimerkkitapauksessa valitsisin päivärahahakemuksen ja maksun tarkenteeksi annettaisiin vastaava tarkenne kuin Kelan asiointipalvelussa tai paperilomakkeella. Lisäksi, jos haluttaisiin antaa muita tietoja Kelalle käsittelyä varten, ne voitaisiin kirjata tähän ruutuun, mutta ellei mitään lisätietoja ole, voidaan tallentaa tämä poissaolo. Nyt poissaolosta lähtee automaattisesti tulorekisteri-ilmoituksen lähettämisen yhteydessä sairauspäivärahahakemus Kelalle. Jakokäyrä välilehdellä voidaan hallinnoida tämän kyseisen palkkalaskelman kustannuspaikkakohdistusta, jos kustannuspaikkalaskenta on käytössä. Voidaan esimerkiksi vaihtaa kustannuspaikaksi jokin muu kuin mikä on henkilön perustiedoissa ollut asetuksena ja tallentaa, jolloin ohjelma osaa laskea nämä palkkakulut tälle kyseiselle kustannuspaikalle. Halutessa voitaisiin myös jakaa tämän palkkalaskelman kustannukset useammalle eri kustannuspaikalle. Eli silloin voisimme lisätä tähän toisen kustannuspaikan ja jakaa esimerkiksi kulut 50-50 kahdelle eri kustannuspaikalle. Ja tallentamalla tämän jaon ohjelma osaa käsitellä jaon myös palkkalaskelmaan liittyvällä tositteella. Palkkatietoilmoitus välilehdellä voimme esikatsella tästä kyseisestä palkkalaskelmasta lähtevää palkkatietoilmoitusta. Eli täällä näkyy tulonsaajan tiedot, jotka ovat välittymässä tulorekisteriin, hänen työsuhteeseensa sekä vakuutuksiin liittyviä tietoja. Täällä näkyy myös äsken lisäämämme poissaolo. Ja viimeisenä tulolajeittain ilmoitettavat summat tulorekisteriin. Kun palkkalaskelma on valmis, voimme sulkea sen muokkausnäkymästä ja merkitä laskelman käsitellyksi. Jos käytössä olisi palkkalaskelmien hyväksyntäprosessi, tässä yhteydessä olisi valittu merkitse valitut käsitellyksi ja siirrä hyväksyntään. Tällöin palkkojen hyväksyjälle olisi lähtenyt automaattinen sähköpostiviesti hyväksyntää odottavista palkkalaskelmista. Kun laskelma on valmis, voimme lähettää sen saajalle verkkopalkkapalvelun kautta, tai jos saajalla olisi valittuna postin tulostuspalvelu, niin tässä vaiheessa sitten tulostuspalvelun kautta. Ohjelma näyttää esikatselun laskelmasta, ja kun on todettu, että kaikki on
kunnossa, voidaan valita lähetä ja merkitse tulostetuksi. Tämän jälkeen voimme siirtää palkkalaskelman maksatusnäkymään odottamaan maksamista. Varsinaisen maksamisprosessin katsomme erillisellä videolla läpi, mutta palkkalaskelman maksu tosiaan vaatii erillisen maksuun siirron vielä tämän lisäksi. Tositteen esikatselu näkymästä voimme vielä esikatsella tähän palkkalaskelmaan liittyvää tositetta ennen sen muodostamista. Näemme muun muassa tilit, joille palkkarivit ovat kirjautumassa, sekä kuinka kustannus- ja paikkajako on kirjautumassa tositteelle. Jos työaikatietoja olisi kirjattu, hyväksytty tai tuotu tämän palkkalaskelman muodostamisen jälkeen, ja näiden tuntikirjausten pohjalta haluttaisiin vielä muokata kustannuspaikkajakoa, voisimme tässä yhteydessä valita linkitä puuttuvat tuntikirjaukset ja sen jälkeen päivittää jakokäyrän näiden tuntikirjausten mukaisesti. Ellei kuitenkaan mitään muutoksia enää ole, voimme valita muodosta tosite valituille. Tositteen voimme avata tositteen numerosta, jolloin näemme taas, että mihin tileille palkkakulut ovat kirjautuneet sekä kuinka ne ovat jakautuneet kustannuspaikkajaon mukaisesti. Palkkalaskelman kirjaukset kannattaa aina tarkistaa näytä tarkisteraportti valinnan kautta, jolloin pystymme tarkistamaan, että palkkalaskennan kirjaukset vastaavat kirjanpidon kirjauksia. Jos näissä olisi eroja, tulisi tarkistaa vielä palkkalajien asetuksista tiliöinnit. Ellei tällä kyseisellä palkkajaksolla ole mitään muuta käsiteltävää, voidaan merkitä palkkajakso käsitellyksi. Jollei vielä haluta merkitä tätä kyseistä kautta käsitellyksi, voidaan palkanlaskentanäkymästä poistua valitsemalla poistu ja vapauta jakson lukitus.